Täällä varmaan pitää näyttää lippuja. Finnair. Finnair. Yes. You have the boarding pass. Proceed to security behind number 6. Number 6. Behind. Okay, thank you. Monella tässä oli? Kello 7. Eikö mitä se lähti? Joo, mutta se aika on milloin. 8.05 vai? Mitä? Tuolla 8.07. No, 7. Checking open 7. Oletteko me ollaan niinku tsekattu jo? Ei tarvitse kuin kävellä tuonne. Joo. Joo. Niin joo. Tässä on sinulla Helsinki, Doha Helsinki. Nyt täytyy varmaan laittaa kiinni. C81.
Kysy joltakin. Kysy. Mutta se ei ole totta. Täälläkö se on mukaan?
Co to za živič? Siellä on sun törpäköitä. Siinä on kukki. Kuhan sanoo. Thank you.
6-5, meillä on C81, me voidaan pitää. Eihän täällä mitään kauppoja ole. Pitäis kuluttaa, katos.
Perhana, kun annettiin tippiä sille upolle, niin taas on... Olisi saanut kamelin tuossa, mutta annettiin perhana tippiä sille ukolle. Tällaisen kamelin. Tosi 65. Kaikki on 8. Tässä on kato 65.
Tää on 45, pitäis kostaa sit ton. Vittu tämmös ois saanut. Häh? Ei niitä se on aika uu. Satas. Ei oo ihan. Maybe a little bit discount. 10 UT. Little bit discount. Discount. I have just I want to 61. No, we don't have discount. Cannot discount for 56. Paljon se on? Joo, mulla ei ole 85. Mulla on vaan 61. En anna discounttia. Ei sitten, mennään helvettiin täällä. No, ota mitä kieltä. Häh? Ota mitä. No, katsotaan, muuta on kallis. Tuolla joku gift shop. Proceed please over here. Proceed täällä ollutkaan. Mitä? Thank you.
Täälläkin on jotakin. Kuule, mä tulin vaan niin kuulee, että se on niin kuin Mä sitä ei tiedä, mitä nämä maksaa. No, 130. Tästä kai ei tiedä, mitä tämä maksaa. Tämä on 5-5, tommonen. Olis tuo. Ei ole hintoja. No price. Mitä kysyä? Mä voi kysyä. 150. Tai 120. Tuo on tyhmän näköinen komea. Onko tämä ukko? What is this price? You know. Yes, sir. This price. Price for this one? En mä tommosta osta. Paas tää hintaa. Tässä on kai vittu hinta. $100 Qatar riyal in dollars, it will be 28. How much this? This will be 70 Qatar riyal in dollars, it will be around 20. Okay. Any 60 here? The bigger one is 80 Qatar riyal at $22. This? Smaller? 55 Qatar riyal. Yeah. $15.19. Okay. Any 60? 60 riyals? 60 riyal? Yes, yeah, something. I have just 60. Riyal. I'll check for this one. This is 55. These are 55, yeah. These are... Okay. 100. I'll check for this one. Okay. Olis tuo lasi maks? Taas jo. Mikä lasi tommonen? Tää on halpaa. Tämä tommosi vain 60, 50. No, mutta tommonen, mikä tää on? Mikä? Tätä on. No, ei tommonen. Vähän tyhmiä. Täytyy ostaa viinapullosta. No jotakin mä ostan. $25 How bigger? How much? Ei, se on niin tyhmä. No, joo, mutta katsopas, jos saa kaksi. No, 55. No, 55 tätä. Tää on vähän hölmän näköinen. No, tossa, mutta se on parempi. Mikä? Parempi. Ei ole kivoja. Entäs tommoinen?
Se oli niin hirveän kallis. Onko? Meneekö rikki, jos koin? Ei. Näissä on vittu hintoja. No, anta mulle. Ei tää yli satasen, jos toi... Mä katso paljon tota hintaa. Jos tuokin oli tota... Ai saatana! Onpas... Ei tommosia. Mä mennään johonkin muuhun kauppaan. Tekillä vain. Justi. Bacardi. Täytyy ostaa viinapumppu. Mitä? No en mä tiedä mitä, kun ei täältä saa yhtään mitään. Yhtään mitään ei saa. Ja aika ruman näköinen. Ei saa viinapulloa kanssa. Ei saa viinaa kanssa. Onks tuolla jotain? Travel. Mm-hmm.
Ei siellä ole mitään. Ei oo mitään. Tommosia leluja ala ostaa. Siellähän me ollaan. Siellä on brändikauppa. Neljäkymmentäviisi on tuo. Ah, 45. Joo, toivon. 45. Se on 30 tuo. Ei ole hintaa. Mitä ukko pitäisi saada tänne? Hello, can you help? No, se sama. Mitä? Ei me olla tässä oltu. How much this one? This one is for 55 riyal. 55? Riyal, Qatar riyal. Yeah. And this is, I think, 85, 110 riyals. Okay. And this one is 80 Qatar riyals. Not any 61. I will check the company. Okay. And this also. I don't know. Ehkä mä ostan ton makaavan komelin. Tämmönen iso olisi ollut hieno, mutta eikö se ollut yli 100? Tossa vaan. Joo. Toi oli paljon tosikin, 55. Niin se oli, toi pienempi, mutta tää on isompi. No, tosi sitten tuo pieni. 55.
18. It's 45 and that one is 35. 45. Aha, 45 is there. How much this picker is? This one? Yes. 80, yeah. 80, yeah. Then this one 45, yeah. 45. 45. This is 35 for you. Ehkä me otetaan tuo sitten. How much this? 35 for you, $10. 35. Yeah. $10. Otetaan tämä. Tämä oli 50. 45. Yeah. Sitten jää vielä 15. Ota juomaan. Otetaan tuo. Ei mä aja noita. No, äkkiä nyt joku. Täällä on vesi ilmasta. Tuolla on noita juomaa juttuja. Ottaa tää karkkia sitten. Tai sipsiä saa sieltä kanssa. Viistoista. Täällä on iso pussi. Ota ketsuppia. Ketsuppia. Onko se ketsuppia? Tossa. Joo. No ne. Toi. Sinne jää. Pienempää sitten. 20. Paljon se on? 45 plus 20. Ei 45 plus 15. Ei tota laske. Tämä ja tämä. Älä nyt vielä sitä. 45. 65. Joo, me saadaan. Sitten otetaan nuo. No annettiin sille helvetti homma ulos. Eikö tommose 15? Täh? Eikö tommose 15? Ei joo, no niin ostetaan nuo. Ei joo. Mennään, pitää mennä. Niin. Kaupan. 45. Sipsit voi syödä tuolla lentokoneella. Ota se yksi kassi, ei tarvitse ostaa kassi. Ota sen pussi tuolla. Mene tonne ottamaan tonne. Pois. Mm-hmm.
60. Yes. You have bubble wrap. Or maybe small box. Thank you.
Proceed to gate number C82 for document verification. Thank you.